Moi! Tällä videolla me jutellaan vähän siitä, miten rakennetaan hyvä ruokavalio silloin, kun harrasteena on tällainen vähän tavoitteellisempi kuntosalitreeni. Meillä on tänään pari ammattivalmentajaa mukana, jonka kanssa asiasta vähän jutellaan. On Jessica ja Melina, molemmat myöskin kisailleet. Jessica vähän kauemman aikaa sitten ja Melina tuossa hetken aikaa sitten. Lähdetään liikkeelle sitä ruokavalion rakentamista, ruokavaliota purkamaan. Ja yleensä kun puhutaan urheilusta ja varsinkin fitnesslajista, niin se proteiinihan on se ensimmäinen asia, mikä kaikilla tulee mieleen. Ja proteiinihan voidaan lyhyesti tiivistää, niin että se on lihasten rakennusaine, jos sen asian haluaa yksinkertaistaa. Ja paljonko me proteiinia tarvitaan? Yleensä se on noin 2 grammaa per painokilo. Se tarkka turvaraja taitaa olla sellainen 1,6-2,2 siitä. Eli siinä haarukassa. Vaikka meillä on täällä 2 naisvalmentajaa, niin nämä samat säännöthän kyllä pätee hyvin pitkälti myöskin miehiin. Eli tämä ei ole silleen sukupuolirajoitteinen asia. Ja nuo grammathan yleensä lasketaan siitä niin kuin tavoitepainosta. Jos on esimerkiksi merkittävästi painoa pudottamassa, niin ei siitä koko painosta, vaan siitä lähempänä sitä rasvakuntamassaa. Proteiinimäärään muuta kommentoitavaa. No, tosi paljonhan siitä puhutaan, niin kuin sanoit, että kun se on se lihaksen kasvatus, makroravinne ja sitä syödään aika paljon, mutta semmoinen liiallinen turhan iso proteiinimäärä on turhaa. Niin, koska proteiiniruoka olisi kallista ja sitten tietyn pisteen jälkeen se kuormittaa myöskin elimistöä, munuaisia lähinnä. Et sitten dieetillä sitä voi nostella niin kuin esim. Sinne ylärajalle, jos nyt on ollut siinä 2 grammassa, niin vaikka sinne 2,2. Niin... Joo, sehän tutkimusten mukaan vähän jopa säästää että lihasmassaa, kun se määrästä pikkasen kasvaa. Kyllä. Hyviä proteiinilähteitä ovat? No, itselle lempparit. Kananmuna, siinä on toki myös se rasva, mutta kananmuna, kana, ne on niin kuin ne mun suosikit. Käytän myös punaista lihaa päivittäin. Siinä on niin kuin omat suosikit. Mun lempparit listalta puuttuu vielä. No, mun lempparit on ehdottomasti myös sama punainen liha, kana ja kananmuna, mutta itse käytän myös maitotuotteita. Ne sopii itselle, maitorahka, juusto, hera, silloin tällöin. Mutta niistä koostuu. Kumpikaan mä en ollut kalaa. Se unohtui kalan mukaan. Joo, mutta se kyllä meni suosikkeihin. Joo, tulee niinku ihan valmistuksen vuoksi niin harvemmin syötyä, mutta jos oli sama kokki kotona, niin kyllä sitten söisit kalaa. Joo. Mitä kalaa? No... Slohta ja seitä vai? Sardiini. Ei varmaan sardiini. Osa. No joo, siis kyllä mä lohesta tykkään, että se on kyllä ihan niin kuin ja rasvoja. Niin, ja mausta pidän kovasti. Sekin on tärkeää. Maitotuotteet on sellainen ryhmä, että se ei kaikille sovi. Eli jos aiheuttaa minkälaisia iho-oireita tai ylähengitysten iho-oireita, niin silloin kyllä kannattaa karsia. Ja monihan kisadietillä viimeistään jättää maitotuotteet pois, kerran myöskin nestettä jonkin verran. Sitten seuraava 3 makrораvinteesta, eli rasvat. Siellä on ehkä eniten ihmisillä saattaa olla väärinkäsitys siitä, mikä nyt roolia ja kuinka paljon sitä tarvitaan. Rasvoillahan on keskeinen rooli muun muassa hormonitoimintaan liittyen ja paljon muitakin niin elintärkeitä funktioita. Ja aika usein on rasvojen saanti voi jäädä liian pieneksi. Niillä pelätään vähän turhaan. Niin kuin nimenomaan toi, että se on sitä syödään terveyden vuoksi. Sitä mä haluaisin niin kuin korostaa, että pelätään niin kuin niiden kaloreiden vuoksi ehkä niin kuin rasvojen syöntiä, että korostetaan sitä, että siinä on niin kuin tuplamäärät proteiinia. Niin kuin ja niissä on. Niin, mutta eihän ne määrät ole sellaisia, niin kuin, että se on ruokalusikallinen yksi niin kuin annos sitä rasvaa. Että... Niistähän ei tarvitse ämpärikaupalla. Niin, tämä justiin, mutta niin kuin Melinan kanssa puhuttiinkin tuossa aikaisemmin, että halutaan kyllä tuoda se esille, että ei millään minimirasvoilla menisi. Näkeekö sitä vielä, että ihmiset pelkkää rasvoa? Siis näkee ihan paljon. Se on mun mielestä yksi niin ydinongelma tänä päivänä myös. Mä en tiedä, mulla heräsi semmoinen ajatus tuohon koko aiheeseen siitä sanasta rasva, että niinku, kun ihmiset selittää mulle myös sitä, että miksi ne pelkää sitä, niin tavallaan sen makron nimi mun mielestä korostaa sitä, miksi ihmiset ajattelee, että se on paha, että rasva. Ja sitten vaikka miettii sitä rasvaa, mitä kertyy tähän. Niin, että se olisi sen syödyn rasvaa. Joo. Että sitten kun vähentää ne pois, niin sitten se rasvakin lähtee tai sitä ei tulisi. Ja sehän on niinku aivan
täysin väärin. Ja mulla esimerkiksi tänä päivänä suurin niin kuin, osa mun työstä on kaikki nämä hormonaaliset ongelmat ja niin kuin, kisadiettien jälkeiset ongelmat. Että mä näen niin kuin, noita ruokavalioita ihan joka viikko. Siis sellaisia nollarasvaruokavalioita naisilla, nuorilla naisilla, alle 30. Se on kyllä hurjaa. Joo. Rasvan tarve. Lähdetään laskemaan painosta. Joo, no, Se on se helppo se on tapa. se helpoin tapa. Joo. Paljonko me rasvaa tarvitaan? No mun semmoinen henkilökohtainen suositus olisi aina, etenkin naisilla, että se olisi myös sitä painokiloa kohden se gramma. Toki ne Ehkä suositukset vähintään. on niinku 0,5-1,5, mutta mun henkilökohtainen suositus on, että se olisi se vähintään gramma per painokilo. Mm. Ja tähän väliin, mistä kanssa Vessikankaa puhuttiin, niin itsellä se on kyllä huomattavasti paljon enemmän, että ihan suosin Joo. isompaakin määrää. Niin sä syöt pikkasen vähemmän hiilihydraatteja, pikkasen enemmän rasvaa, sun Joo, taas mulla pikkasen on vähemmän ehkä joo. rasvaa, enemmän hiilihydraatteja. Et kyllä mä niinku rasvoja kans korostan, mutta mä syön kyllä paljon hiilaria myös, että mutta Sullakin tulee se vähintään gramma. siis vähintään gramma, joo, et en niinku missään nimessä menisi siellä toisessa ääripäässä. Joo. Ei siis se, mä huomaan sen olossa välittömästi. Siihen ei montaa päivää mene, että jos menee niinku matalemmilla rasvoilla. Kuinka paljon korkeampi se sulosta on? Miten se riippuu nyt vähän, mitä mä painan tällä hetkellä, mutta ei ole kauan, kun mä laskin tuossa. Mä syön aika intuitiivisesti tällä hetkellä, etten kuitenkaan, kun on niin pitkä tausta, kun sitä on laskenut, Joo. en koe tällä hetkellä tarvetta. Mutta sulla on Mutta siinä. ihan semmoinen oikeasti, mitä helposti mulla menisi semmoinen päivittäinen ruoka, heitin ne laskuriin, niin 100 grammaa rasvaa. Löytyy Eli sieltä. ihan 1,5 grammaa per painokilo. Mutta varmasti on päiviä, kun se on vielä enemmän, varmasti Joo. päiviä, kun se on vähemmän, mutta semmoinen keskiarvo. Sä oot kuitenkin edelleen suhteellisesti hyvässä kunnossa. Niin. Se rasva ei ole kertynyt siis. Ei ole kertynyt. Joo. Mun mielestä tuntuu, että se on niinku päinvastoin, että se pistää sen etenkin naisilla niinku hormonitoiminnan toimimaan niin kuin kuuluukin. Ja silloin kun naisilla toimii se hormonitoiminta, niin silloin meidän kroppa toimii ja silloin Ihan myös sitä. tavalla. Niin. Joo. Toi on tärkeä muistaa kyllä. Hyviä rasvojen lähteitä. Oliiviöljy kyllä, Avokadot. avokaado ja sitten myös se kananmuna ja kala. Eli punaista lihasta tulee jonkun Kyllä. verran. Joo. Mutta oliiviöljy on kyllä täällä niinku suurin. Sama. Joka ruokaa melkein voisi laittaa Mm. oliiviöljyä. Jos miettii se 70 grammaa rasvaa, se on noin, jos on ottaisi pelkästään oliiviöljystä, kaikki proteiinilähteet olisi täysin rasvattomia, niin sehän olisi noin 5 ruokalusikallista öljyä. Mm. Et jos miettii, että paljonko se määrä niin sit konkreettisesti on, niin jos se olisi vaikka täysin rasvatonta kanaa, seitä, että sitä rasvaa ei tulisi mistään muualta, niin se olisi noin 5 ruokalusikallista oliiviöljyä. Jos olisi pelkästään sieltä, niin siitä voi vähän miettiä sitä omaa rasvansaantia tällä hetkellä, että onko se niin kuin kuinka kaukana siitä, että sen pitäisi olla. Ei Kyllä se tarvitse- totta on, että se monella jää alas. Et ei, kun moni sit sanoo sitä, että unohtaa lisätä ne. Niin, et ei se nyt ehkä ihan kauhean hommaa se ruokalusikalle. Ei se Et ole. ei pitäisi olla Ei. niin haastava kun ei tarvitse valmistaa, ei tarvitse pilkkoa mitään. Että se on siitä. Sen voi vaikka juoda suoraan pullosta, Mm. kun tietää paljonko sitä juo. Kyllä. Ateriarytmi, ennen kuin mennään hiilihydraatteihin, niin monta ateriaa päivässä? No, hyvin yksilöllistä. Itse syön 4 kertaa päivässä, välillä 5 kertaa päivässä. Mulla on asiakkaita, jotka syö 6 kertaa päivässä ja sitten mulla on myös asiakkaita, jotka syö 3 kertaa päivässä. Eli olennaisempaa on se energia, kokonaisenergia. Se mitä mä itse kerron asiakkaalle on just se, että tulee vaikka uusi asiakas ja mä oon laittanut hänelle 5 ateriaa per päivä, mutta on vaikka kiireinen työpäivä, pitkä työpäivä. Ja sitten on silleen, että no en mä ehdi syödä kuin 4 kertaa, varsinkin jos sinne tulee treenikin väliin, ettei kuitenkaan ihan ennen treeniä ja heti treenin jälkeen välttämättä syö tai pääse syömään. Niin, että sen voi sitten tiivistää 4 ateriaan. Mutta kunhan sieltä tulee ne samat kalorit ja makrot, mitä mä oon. Niin. Ja sitten Joo. se, että jos sinne on laitettu se 5 ateriaa, niin sun ei tarvi, jos sä syötkin 4 jonain päivänä, vaikka kiireen vuoksi, niin sitä 5 ei tarvi yhdistää, vaan sä voit pilkkoa sen Niin. useampaan osaan ja vähän ripotella, että jos ei niin ruokahalu nyt on ihan sellainen, että pystyy syödä 2 ateriaa yhdessä, mutta joo, mä syön itse, tai mulla on tosi samat. samat niin kuin. Eli noin 4 ateriaa keskimäärin päivässä. Joo. Sitten hiilihydraatit. Ja jos
Proteiinit yksinkertaistettiin, että se on rakennusaine, hiilihydraatti, se on käytössä polttoaine. Kyllä. Ja siinähän on erinäköisiä malleja paljon ketogeenisesta lähtien, mitä nyt ehkä lähinnä kisadieteillä kai tänä päivänä käytetään. Mutta jos puhutaan ihan normitreenikaudesta, niin miten sitä hiilihydraattien tarvetta lähdetään laskemaan tai arvioimaan? Jos ei puhuta mistään kisadietistä, vaan ihan normitreenikaudesta, niin miten sitä yksinkertaisemmillaan pystyy niin kuin arvioimaan? No sitten kun on arvioitu se kokonaisenergiatarve, jokaisellahan se on eri, että minkä verran se on, niin lähtökohtaisesti se proteiini ja rasvan jälkeen, niin ne loput kalorit koostuu hiilareista. Ja siinähän on niinku oleellisinta se aineenvaihdunnan taso, mikä sitä sitten niinku määrittää, että kuinka paljon kukin sitä hiilaria sietää. Et siinä ehkä tulee just nämä kellot, mitkä mittaa näitä kaloreita. Et en pidä esimerkiksi itse kovin luotettavana sitä, koska se ei kerro sitä. Niissä Niin marginaali voi olla se 40% niin. Yläkanttiin yleensä. Että en kyllä itse sieltä katsoisi, että mitä se kello sanoo, että kuinka paljon on kuluttama, että sen verran syön vaan se on niin kuin monen tekijän summa ja kyllähän sitä pystyy niin kuin kouluttaa sitä kroppaa siihen. Että suurempaa energiansaantia. Niin, kyllä. Joo. Että ja se, mistä on, sehän on niin kuin se valmentajan tehtävä myös. Ja se, että miten se arvioidaan vaikka asiakkaalle, että mikä se kokonaisenergian tarve on, niin kyllähän osaava valmentaja pystyy jo laittamaan niin kuin jonkinlaiseen kategoriaan sen asiakastapauksen ja siitä lähtee sitten niin liikkeelle. Työn, fyysinen työ. Kyllä. Ja muuten liikkumista tulee perusarkiaktiivisuutta. Mutta jos pitäisi antaa sellainen keskiarvo siitä, paljonko hiilihydraatteja päivässä per painokilo tai joku alaraja, mistä te lähtisitte liikkeelle, niin mikä olisi joku sellainen nyrkkisääntö, mistä voisi lähteä laskemaan sitä hiilihydraattia saantiasta ylöspäin? Mikä on semmoinen alaraja, minkä alle ei ainakaan kannattaisi teidän mielestä niin lähteä sitä ruokavaliota rakentamaan, jos ei puhuta painon pudotuksesta, vaan tavoitteellisesta treenaamisesta, niin jos on 70-kiloinen nainen, niin mistä se olisi turvallista lähteä sitä niin kuin laskemaan sitten ylöspäin? No en mä niin kuin alle 2 gramman laittaisi, se olisi mulle 70-kiloinen nainen, niin kyllä se niin kuin sen. Eli vähintään 150 grammaa silloin noin, jos me ihan samoilla paikkeilla. En varmaan ikinä laittanut alle 150 grammaa hiilaria. Sen alle myi ainakaan. Et sittenhän niinku rasvojen osuus voi korostua siinä. Niin se riippuu totta kai kaloria. Olen laittanut alle 150, että jos se kokonaiskalorimäärä pitää rajoittaa, niin sitten totta kai. Mutta jos puhutaan semmoisesta, että saadaan niinku ne tarpeeksi sitä energiaa, niin kyllä treenaamiseen. Paljon sulla tulee hiilaria tällä hetkellä, sä varmaan tiedät aika tarkkaan. Melina sanoi, että syö aika intuitiivisesti, mutta sulla on joku. Mun pitää ehkä jostain tarkastaa. Joo, no siis mähän syön pelkästään riisiä. Siis kyllä mä syön niinku 400 grammaa kuivavainasta riisiä päivässä. Tulee 300 grammaa hiilaria suurin piirtein. Joo, ainakin se. Joo. Ja sitten mä pidän yleensä vielä niinku joku high carb day. Joo. Paljonko se on sitten hiilaria? No se on aika intuitiivinen kyllä. Joo. Joo, mutta Joo. ja se on ihan täysin niinku, että mä oon kouluttanut sen kropan siihen. Ihan niinku lähdetty sieltä ketoosista kyllä niinku liikkeelle. Joo. Sulla tulee viikkoon 4 salitreeniä. 5 kyllä. Ja sit mä oon tosi aktiivinen arjessa. Että sulla tulee askeleita normipäivänä. 20 000 varmasti. Joo, eli se selittää sitä hiilihydraattien tarvetta omalta osaltaan. Mutta kyllä mä oon niinku, ei se siitä niinku ihan, että jos mun askeleet vähenee vaikka puoleenkin ja on siinä niinku kuukauden verran, niin en mä rupea rajoittaa sitä syömistä, niin kun ei se en on pienestä. Että sitten jos mä hommaisin auton ja se olisi niinku kaikki sillä, niin sitten kyllä joo. Mutta niin. Näin mä oon sen kokenut hyväksi. Mitäs muita semmoisia olennaisia perusasioita, mitä tuossa ruokavaliossa, jos pitää niinku ihan tärkeimmät perusasiat käydä läpi? Vesi, nesteen määrä. No, hyvä nyrkkisääntö on juoda janoon, mutta kaikki ei myöskään aina välttämättä tunnista sitä janoa. Jos juo tosi vähän eikä ole mitään hajua, että paljon sitä pitäisi juoda ja miten, niin kyllä mä lähtisin mittaa sen 2-3 litraa. Oma suositus olisi tämä.
mulla on niinku taas se, niinku, että treenaamisen kannalta niinku, mä mieluummin panostan sen, jos mulla olisi vaikka kiire, että juonko vai syönkö, niin mä niinku juon 1,5 litraa vettä mieluummin ja menen niinku syömättä. Siis. Niin, että Joo. mä menen niinku mieluummin syömättä treenaamaan, että se on niinku loukkaantumisriski ja muutenkin, että kaikki niinku voimantuotto ja pumppi ja kaikki, ja suola on sama juttu. Nesteytys liittyy palautumiseen Joo. yhtä lailla. Joo. Mutta mä en ole kuitenkaan sellainen, että mä vesikanisterin kanssa tuolla niinku kulkisin joka paikassa. Et sä kuulet 2 vesikanista. niin ei, mutta et en mä niinku siitä ota mitään sellaista. Tiedätkö sä vaan sä juot? En. Okei. En mä mittaa niin, mutta Mulla on se, että myöskin, että mihin on totuttanut. Mä oon tottunut juomaan tosi paljon. Mm. Kyllä mä juon Se 2,5 litraa on aika hyvä määrä. Usein käytetään sellaista määrää, kuin 40 millilitraa per paino. Kyllä oli 60 kiloiselle naiselle, se oli se 2,5 litraa karkeasti. mä kyllä sanon, että sulle mulla menee miehelle. kyllä enemmän. Mulla menee enemmän, joo, mutta Totta kai treeni lisää Niin. tarvetta, ja jos hikoilee on lämmin, niin se lisää vielä sitä tarvetta. 100-kiloinen mies on 4-5 litraa helposti, ja kyllä joku futispelin aikana, kun katsoo mitä noin ammattilaiset, niin mitä ne on laskenut tuollaisen niin jalkapallopelin aikana sen nesteen kulutus on ihan hirveä, jos se keli on kuuma. Joo. Ne määrät on kovia, ja sitten tietenkin suolan käyttö siihen tai elektrolyyttien käyttö, niin se on yksi semmoinen aika keskeinen ongelma, taitaa edelleen urheilijoilla, että suolan käyttöä pelätään vähän liikaa. Joo, mä en ehkä törmää siihen niin kauheasti. Ehkä se niinku vähän vanhempi ikäryhmä, niin ne pelkää kyllä sitä suolaa, että sanotaan niinku keski-ikäiset ja siitä niinku ylöspäin, mutta kyllä nuoremmilla alkaa olla mun mielestä aika hyvä. Ymmärrys siihen. Joo, Urheilijan kroppa tarvitsee kyllä. natriumia, Ei ole elektrolyyttejä, sellaista suolan pelkoa. suolan pelottelua. niin. Onko vielä muita? Hei, hiilihydraatin lähteet. Sanoit, että sä syöt pelkkää riisiä, tai lähinnä riisiä. Mitäs sulla on? mä syön riisiä, bataattia, perunaa, hedelmiä, marjoja, kaurahiutaleita. No on ne mun yleisimmät. Mä en oo ihan niinku Jessica, että joka päivä vaan valkoista riisiä. Mä tykkään tosi paljon vaihdella. Et niin kuin mä puhuin siitä intuitiivisesta syömisestä, niin mä oon silleen, että tekeekö mun tänään mieli bataattia vai riisiä. Joo, kyllä mä vaihtelen. Mulla on myös, kun toi hiilarimäärä on niin korkea, niin se lähde on niin tosi helppo, jos se on riisi tai riisikakku. Että se, että mä söisin bataattia tai kaurahiutaleita, niin ne määrät on niin Patanttia joutuisi syömään aika paljon. niin, siis että ne on niin valtavia ne määrät, että kyllä se, Ei se olisi enää kivaa millään. niin, kyllä se alas menisi, mutta ei tekisi mieli mennä treenaamaan. Ei. Mitäs nuo suojaravinteet, puhutaan vitamiineista, marjat, vihannekset, hedelmät, sä mainitsit noin, miten noin sulla Joo, no kyllä niitä menee kyllä. Tai siis Marjoja. marjoja ja Vähän, joo. vihanneksia. Joo, hedelmissähän noista niin kaikkein huonoa ravintosisältöä, jos miettii suhteessa energiasisältöä. Mä sitten eikö urheilija voi hedelmiä syödä, mutta jos katsoo, mitä vaikka banaani tai appelsiini sisältää vitamiineja, niin ei siinä juuri mitään ole. Joo. Mulla ei kyllä hedelmiä kauheasti mene. Mulla menee, koska on hyviä. Niin, siis Mä en makku Niin nehän toimii polttoaineena Sitten kyllä. joo, kyllä se Joo. laatua sinne tuo Niin. niin. ruokavalio. Että Kyllä. Mm. Mitäs muuta vielä olennaisia asioita ruokavalioon? Kuitu. Kuitu. Joo, Se on, tarvitaan. kyllä sit tarvitaan, mutta se on mun mielestä niinku tosi tai siis ei mun mielestä, vaan se on tosi yksilöllistä. Mm. Näitä suolistohaasteita on On niin niin paljon, valtavasti että ihmisillä. niin Joo. se ei ole se ratkaisu, että sitä kuitua lisätään. Että se on, Ei niinku missään hyvin, nimessä. se on hyvin Ei. tarkka, mistä se tulee. Niin kuin se on niin kuin lähtökohta, että ihmiset ajattelee aina, jos sulla on vaikka suolisto-ongelmia, Lisätään niin että mun kuitua. pitää lisätä. Joo, Se on yleensä usein voi. pahin. Niin, Se niin. on se ihan väärä suunta. Kyllä. Vatsahaasteessa on se ensimmäinen asia on selvittää, mistä ne ongelmat johtuu, ja sitten niitä voi lähteä korjaamaan. Sillä se korjaaminen on helppoa, kun vaan löytyy se syy sieltä. Mutta se ohje, että lisätään ruisleivän kuitua, niin sen puolesta ei kyllä kukaan meistä taida äänestää. Ei. Otetaan sitten teidän parhaat vinkit niin vatsojen suoliston hyvinvointiin yleisesti. Tai tässäkin puhutaan treenaamista, se ruokamäärä silloin kasvaa väistämättä, ja se vatsa ja suolisto on niin ruoansuolistossa aika keskeinen asia. Niin pari sellaista vinkkiä, jos nyt ei puhuta mistään vaikeimmista suolisto-ongelmista, mutta sellaisia niin huomioitavia asioita sen vatsa ja suoliston hyvinvoinnin kannalta, niin muutama sellainen yleinen keskeisin vinkki. No, mä aion sanoa, että sokeri minimiin. Se on ja muutenkin sellainen melko yksinkertainen ruokavalio. Ja siitä sitten voi lähteä tutustumaan uudestaan niin kuin,
niihin ruoka-aineisiin, mitä sieltä on ehkä poistanut. Että Niin kuin ne ruoka-aineet, kaikki ei vaan sovi kaikille. Niin. Että joku tosi terveellinen Jep. ruoka, niin jollekin se aiheuttaa turvotusta ja ruoansulatusongelmia. Ja silloin sen henkilön kannattaisi karsia se pois ja ehkä sitten joskus jossain vaiheessa alkaa lisää. Että niin. määrä voi olla niinku tosi pieni, että ei sitä niinku, että kyllä itselläkin se maitotuote, että nyt mä pystyn syödä vähän maitotuotteita, eikä tule mitään ongelmia, mutta sitten jos se alkaisi mennä siihen, että tulisi vaikka 2 rahka-annosta päivässä, niin sit se ei niinku enää toimi. Että Niin lähtökohtaisesti se pitää olla niin, että mikään ruoka-aine ei ärsytä vatsaa tai ei turvata tai ei aiheuta mitään oireita. Se niissä yliherkkyysasiassa on vähän se ongelma, että kun ne yliherkkyysoireet voi tulla useamman päivän viiveellä, niin se alussa varsinkin se diagnosointi voi olla todella vaikeaa, kun sä yrität miettiä, että mitä mä nyt oon syönyt. Ja sitten kun se voi mennä useamman päivän verran taaksepäin, niin sitten semmoinen ruokapäiväkirjan pitäminen jossakin tilanteessa on vähän niin kuin välttämättömyys. Se on hyvä. Ja sitten esimerkiksi jos sulla on aterialla, että sä seuraat, että minkä aterian jälkeen sulla tulee niitä oireita. Sitten jos siitä aterialla on hirveästi eri ruoka-aineita, niin sä voit tietää, mikä se niistä on. Mut kyllä se eka pitää saada niinku rauhoittumaan se tilanne, että jos siellä on sellainen, että ihan kuvailisi itseään, että mä oon semmoinen vatsaongelmainen, niin silloin se niinku, tilanne pitää saada rauhoittumaan. Se on yleensä joku eliminointitaktiikka. Ja Kyllä. sitten vasta, niinku, kun se tilanne on rauhoittunut, siellä ei ole mitään tulehdusta tai muuta. Ja se voi olla vähän pitkä tie, jos se tilanne on vaikea, niin se voi vaatia niin tosi tiukkaa eliminaatiodiettiä, joka voi sitten mennä siihen, että niitä ruoka-aineita on enää 2 tai 3 pahimmillaan. Mutta se on sitten taas ihan toisen keskustelun aihe. Tuossa oli varmaan ne meidän kaikki tärkeimmät keskeiset asiat, kun lähdetään rakentamaan tavoitteelliseen saliharjoitteluun toimivaa ruokavaliota. Tosiaan vaikka meillä oli naisvalmentajat paikalla, niin vinkit sopii ihan yhtä lailla miehille. Se noiden makrojen ja noiden osalta se elimistö ei silleen olennaisesti kyllä eroa. Kiitos molemmille. Kiitos.